No niin, bussi siellä odottaa. Lähtee varmaan joskus puolen tunnin päästä vajaa maalialueelle, lähtöalueelle. No niin, 13 minuuttia. Hyvin lähtenyt liikenteeseen. No niin, 3 kilsaa tultu ja 19 minsaa. Minuutti ollaan edellä. Hieno ilmajuosta. Plus 10. Ja kuiva. Paitsi toi polku. Ihan hyvä. Täällä on liukasta. ...23 kilsaa takana. 3,5 minuuttia ollaan plussalla. Eli etuajassa. Hyvin menee. Eka huolta. No niin, ensimmäinen taukopaikka ohitettu. Vaihoin sukat ja kengät ja teepaijan ja sitten pitkähiäsen paija takialle ja laitoin lötköihin vettä. Otin pataattikeittoa, puolikkaan banaani ja mitäs muuta. Vähän suola, kun nyt on tavoiteajasta eli 11.55 loppuajasta niin plus 9,52. Eli 9 minuuttia olla jäljessä, noin 10. Tästä on hyvä lähteä. Vähän reilu 34 kilsaa takana. Ja tuossa äsken piti käydä vähän sonnalla. Vähän menee vatta niin sekaan sit tuosta elektrolyyttijuomasta. Teko kyllä vettä juosta. Ja noin 8,5 minuuttia ollaan jäteessä. Tuossa meni vähän aikaa, kun muutama minuutti kävi tuolla sonnalla. Mutta ei mitään. Tässä on hyvä juosta. Alkaa olla 55 kilsaa takana. Ja varmaan joku 5 minsaa ollaan tavoitteesta. Välillä oli 15 sekuntia ja sitten tuli vaikeat paikkaa tuossa maastollisesti. Antoa ja kiveä ja semmoista. Ja kenkäkin repesi tossa ihan toi kärki ja oikeasta kengästä.
Toivottavasti ei mene kiviä sinne. No, 5-5 on tosiaan täynnä. Näillä mennään. Nyt on mennyt aika lailla, olisikohan tuo 7 tuntia 19 minuuttia. Semmonen. Noin 70 kilsaa tultu. Ja 14 minuuttia etumatkaa. Kääntyi sillä. Juosta niin on mennyt ihan hyvin. Siellä on järvet vielä jäässä. Noustiin tämmösen tynkyräänpä. Yritän tästä vielä painaa eteenpäin ja sitten konttaiselle. Ja siellä onkin huolto. Sinne on 7 kilsaa. Tämmöstä lällyä täällä joutuu vähän kiertelemään. Vähän kastuu kengät. Mutta ne on koko ajan märät. Niin. Jep. No niin, lopputunnelmat. Nyt on lihakeitto syöty ja sitten on nuo pussit haettu. Ne löytyi heti tosta ja loppu meni hyvin valtavan jälkeen, niin pystyi ottaa kunnon loppukiri. Siinä yhden miehen kanssa juostiin ja sanoin sitten, että oli tuntia aikaa, että saa 12 tuntia alitettua. Mun täytyy nyt lähteä yrittää sitä. Sain kyllä otettua tosi hyvän loppukiri. Ja en tiedä mikä oli nyt virallinen loppuaika sitten, mutta se oli katsoa kun pääsee netin ääreen. Se taisi olla jotakin karvavajaa 12 tuntia. Kaiken kaikkiaan oli kyllä ihan hyvä juoksu. Se oli vaan toi Dexalin ne elektrolyytit. Ne alkoi matassa kiertää ja piti käydä paskalla kerran. Että muuten toimi ihan hyvin. Hyvin kaikki. Kengät vaihoin siellä Oulangan huollossa. Tai vaihoin sukat, kengät, teepaija, pitkähäisen paida. Ja sittenhän siinä kävi sit jossain 40 kohdalla sillä, että hajos jäi johonkin oksaan kiinni. Repes, onneksi ei pahemmin. Mä ajattelin, että saa nähdä, että pystyykö juosta loppuun, että meneekö kiviä, mutta semmonen reissu. Pikkusen on sonnossa vaatteet ja ei mitään. Nyt tästä vähän huilimaan. Semmosta.